jos me pystytään niin kuin omalla toiminnallamme ehkäisemään tällaista, että ei synny tällaisia epävarmuustekijöitä, eli käytännössä autetaan ihmisiä kohti niin kuin onnellisempaa ja tasapainoisempaa elämää, niin sehän on mun mielestä aivan äärettömän hienoa. Se antaa tälle työlle kyllä niin, niin syvällisen merkityksen, että jaksaa kyllä joka päivä herätä vaikka silloin kello 6 töihin jo.